Ole vain oma itsesi. Onko se hyvä neuvo? Voiko se myös rajoittaa meidän elämää joskus, esimerkiksi meidän ihmissuhteissa ja töissä tai kielenopiskelussa? Voiko ole oma itsesi olla jopa manipuloivaa tai toksista? Näitä asioita mä pohdin tässä videossa. Mä olen tietenkin osittain samaa mieltä tuon neuvon kanssa. Mun mielestä on hyvä miettiä, että minkälaisia periaatteita ja arvoja sulla on, ja on hyvä elää niiden mukaan. Mä en sano, että kaikki määritelmät on pahasta. Joissain asioissa tietynlainen identiteetti voi olla aika hyvä juttu mun mielestä. Esimerkiksi mä sanoisin, että mä olen aika sopuisa ja kunnioittava ihminen, ainakin melkein aina. En ihan aina. Esimerkiksi jos mä olen tosi väsynyt, niin mä saatan vähän tiuskia mun vaimolle joskus, mutta mä en ole koskaan huutanut hänelle, paitsi kerran lopeta, kun mun vaimo teki yhtä vähän vaarallista juttua liikenteessä monta kertaa. Ja mä ymmärrän, että on ihmisiä, jotka ei vielä osaa hallita vihaansa. Teininä mä huusin mun vanhemmille ja ainakin pari kertaa myös joillekin muillekin. Mua hävettää kertoa tämä. Mulla oli joskus ehkä 16-vuotiaana aika huono päivä. Muutama kaveria oli kylässä illalla. Mun kaverin tyttöystävä tiputti ketsuppia mun ruokapöydälle. Ja mä sanoin kovaan ääneen, no kai sä siivoat ton. Nyt mä ajattelen, että oliko toi oikeasti minä? Jossain vaiheessa mä päätin, että mä en ole ihminen, joka huutaa muille. Ja mä en halua olla kaksinaamainen ihminen, joka on tosi kohtelias muille ihmisille, mutta huutaa omalle perheelle. Myöhemmin mä myös päätin, että mä en ole tuomitseva ihminen. Mä en tuomitse muita, ainakaan yleensä. Ehkä joskus mun vitsit voi antaa toisenlaisen kuvan, mutta leikkimielinen kiusoittelu ystävien kesken on eri asia. Niin joissain jutuissa on hyvä olla oma itsensä. Toisaalta mä uskon, että suurin osa ihmisistä voi muuttua yllättävän paljon elämässä. Mä pyydän, että sä ajattelet jotain sun tuttua tai ystävää, joka on hyvin ujo. Sanoisitko sä hänelle, että ole vain oma itsesi. Ihmiset ei vaan ole sun juttu. Sä voit keskittyä elämään internetissä. Ehkä on parempi, että sä kirjoitat ihmisille lähinnä viestejä. Tai ehkä sä voit keskittyä videopeleihin. Mun mielestä joissain tilanteissa ole oma itsesi voi pitää sisällään tuommoisia ajatuksia. Olenko mä väärässä? Mä uskon, että ujous on aika monimutkainen juttu. Siihen voi vaikuttaa sosiaaliset taidot. Siihen vaikuttaa ehdottomasti se, että puhutko sä riittävän kuuluvasti ja selkeästi. Vaikka kohtaamiset ihmisten kanssa voi jännittää, niin mä sanoisin, että me voidaan kysyä hyviä kysymyksiä, jotka saa usein keskustelut käyntiin. Tiedätkö sä, mitä kysyä niin, että ihmiset todennäköisemmin avautuu? Vääränlainen kehonkieli voi saada ihmiset pelkäämään sua. Niin noi kaikki asiat on semmoisia, joita me voidaan kehittää. Mä uskon, että voi käydä niin, että me opiskellaan ja harjoitellaan näitä asioita ja sitten me huomataan jossain vaiheessa, että keskustelut ihmisten kanssa on vähitellen helpompia ja helpompia. Tämä on mun kokemus elämässä. Ja voi olla, että jossain vaiheessa sä tajuat, että mä en olekaan enää ujo. Vaikka olisi introvertti, niin voi silti olla hyvät sosiaaliset taidot, niin kuin ehkä tiedät.
Pitää sanoa, että joillain ihmisillä voi olla syvempiä haasteita elämässä, jotka tekee sosiaalisista tilanteista paljon vaikeampia, jos esimerkiksi ei pysty luottamaan kehenkään tai jos on koko ajan tuomitseva. Tällaisille ihmisille jonkinlainen ammattiapu voi olla tarpeen tai se voi tehdä kehityksestä nopeampaa. Ole vain oma itsesi. Tuon ajatuksen takana on usein uskomus, että meidän pitäisi elämässä keskittyä vain siihen, missä me ollaan hyviä. Mä en allekirjoita tuota ajatusta. Otetaan esimerkiksi tubettaja, niin kuin minä, vaikka se ei ole mun ammatti. Tubettaja on siis ihminen, jolla on YouTube-kanava. Aika monet tubettajat tekee kaiken itse, tai melkein kaiken itse. Mullakin on joitain haastatteluja tällä kanavalla, mutta suurin osa mun videoista mä olen tehnyt ne kokonaan itse. Niin monet tubettajat tekee itse käsikirjoituksen tai muuten valmistautuu videoon. He kuvaa kaiken itse. He leikkaa eli editoi. He saattaa lisätä musiikin siihen videoon. Ja he tekee pikkukuvan eli thumbnailin videoon. Jos sua kiinnostaa, niin säkin voit selata mun kanavaa ja katsoa, oliko nämä kaikki asiat, mitä mä luettelin, niin oliko ne täydellisiä mun vanhoissa videoissa. Mä tarkoitan siis niitä videoita, mitä mä tein esimerkiksi 5 tai 6 vuotta sitten. Olinko mä luonnollisesti niissä hyvä? Mä olen kehittynyt tubettajana näissä asioissa hitaasti, mutta varmasti, mä sanoisin. Ja mulla on yhä paljon opittavaa tietenkin. Mäkin olisin voinut ajatella, että no mä en ole mikään tubettaja. Mä en ole hyvä noissa asioissa. Onko sulla nyt joku taito, josta sä ajattelit aikaisemmin, että mä en tule koskaan oppimaan tuota taitoa? Mä tunnen erään henkilön, jonka on vaikeaa löytää tyttöystävää. Jo monen vuoden ajan, aina kun me tavataan, niin hän puhuu hänen vaikeuksista löytää tyttöystävä. Ainakin kerran mä olen sanonut jotain sellaista, että mun mielestä myös parisuhteet on asia, mitä meidän pitää opiskella, ellei meillä ole tosi hyvä tuuri geenien ja kasvatuksen ja ympäristön kanssa ehkä. Niin mä sanoin hänelle, että kannattaa kuunnella asiantuntijoiden vinkkejä parisuhteista ja deittailusta. Meidän pitää ymmärtää, miten naiset ajattelee. Mitä hän vastasi? Hän vastasi, että mutta mä haluan olla vain oma itseni, mutta hänellä itsellä on tiettyjä vaatimuksia naisia kohtaan. Myös monet naiset opiskelee miehiin liittyviä asioita. Olenko mä väärässä? Tämä mun tuttu, joka aina kertoo hänen vaikeuksista, niin hän on kotoisin alun perin Euroopan ulkopuolelta. Voi olla, että hänen on vaikeaa ymmärtää myös eurooppalaisten naisten ajattelutapaa, tai se on hänelle vielä vaikeampaa kuin keskimääräiselle eurooppalaiselle miehelle. Tämä kuulostaa ehkä vähän ylimieliseltä, mutta mä haluan muistuttaa, että elämä ei ole Disney-satu, jossa me löydetään prinsessa vain siksi, että meillä on hieno työ tai hyvä ulkonäkö, ja sitten me eletään elämämme onnellisena loppuun asti. Meidän pitää mun mielestä opiskella asioita ja jutella ihmisten kanssa näistä asioista, ja meidän pitää kuunnella kokeneiden neuvoja. Mun vaimo on kotoisin Etiopiasta, Afrikasta. Hän kertoi, että hän jutteli netissä jonkun toisen etiopialaisen naisen kanssa. Tämä toinen etiopialainen nainen kertoi, että hän halusi vähän lisää vaihtelua makuuhuoneessa hänen aviomiehen kanssa.
Hän halusi kokeilla joitain uusia juttuja, mutta tämän naisen aviomies sanoi, että mä olen etiopialainen mies. Etiopialaiset miehet ei tee semmoisia juttuja. No, aviomies meni kierrätykseen. Se oli pian entinen aviomies, nykyinen eksä. Mä olen itse yleensä aika varovainen, että miten mä määrittelen itseni. Mä olen varovainen mun identiteetin kanssa. Kun mä olin lapsi, niin jotkut mun sukulaiset sanoi mulle, että Max, sä olet hyvä tossa asiassa, mutta sä olet huono tossa asiassa. Mä sanoisin, että nämä molemmat asiat oli usein vähän haitallista. Mun käsitys on se, että kun puhuu lapselle, niin on parempi kehua heidän pitkäjänteisyyttä. Jos kehuu heidän ominaisuuksia tai osoittelee heidän heikkouksia, lapselle voi kehittyä jähmeä ajattelutapa. Englanniksi fixed mindset. Mä en sano, että sulla ei saa olla identiteettejä tai määritelmiä, mutta on hyvä muistaa, että ihminen on aika monimutkainen asia. Monet määritelmät on kuitenkin ihmisten keksimiä ideoita ja tarinoita. Niitä ei ehkä kannata ottaa liian vakavasti. Mulle on joku sanonut, että mä olen ihminen, joka oppii kieliä vain kursseilla. Jonkun pitää sanoa mulle, mitä opiskella. Tämä ihminen oppi suomea valitettavasti hyvin hitaasti. Ja mä uskon, että tämä hitaus johtui paljolti hänen identiteetistä. Jos haluaa oppia oikeasti edes puhekielen perusteet, niin meidän pitää osata aika suuri määrä sanoja ja sanontoja. Mä luulen, että on aika epätodennäköistä, että kukaan syöttää sulle lusikalla näitä kaikkia sanoja ja sanontoja muutamalla kurssilla. Meidän pitää myös kuunnella ja lukea kieltä itsenäisesti. On ehkä joitain poikkeuksia ja onnekkaita sattumia, joiden ansiosta ei tarvitse niin paljon kuunnella ja lukea, mutta vaikka sä olisit aika lahjakas kielissä ja oppisit suht nopeasti, niin ei ne sanat yleensä ihan automaattisesti sinne meidän aivoihin ja aktiiviseen käyttöön päädy. Onko sulla ollut joskus joku identiteetti tai määritelmä, joka on rajoittanut sun elämää? Jos siltä tuntuu, niin voit kirjoittaa siitä tuohon alas kommentteihin. Myös muut kommentit ja kysymykset on hyvin tervetulleita. Jos tämä video on ollut sulla hyödyllinen, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon.